Flashback. Meidän puolella on suomalainen suklaapukki. Mä en päässyt CS:ää tällä viikon kertakaan. Enkä viime viikollakaan varmaan kertaa. En mäkään. Ei vittu. Jes mä en kussukaan tätä. Se on muuten mun näytäs. Lämpää joka turpaa. Vitu tullo. Mä vaan yhtäkkiä se on muuten mun näytäs. Onneks on laserpys. Onneks vittu. Onneks se on häviö aina. Mä kyllä tipun rankis mitä hävitä. Kelläkään mikki. Oon näin mikit. Kaikil. Mä tiedän ainakin osaa. Ei vittu! Ensin morrata sua jostaisin. Voi vittu nää käyttää revua. Nää no, omat siis. Sort. Sen mitään haittaa. Vakit. Joo, mä haitan sitä. Mäkin. No mutta pois. Last kitchen, one kitchen. Last kitchen. Meitsi tulee ottaa. Ottaa sun vaan tuon USP ja uumaa taustan. Okei, my friend. Tuo suklaapukki on kyllä aika okei. Mä midistä. Vähän päitä. En mekkä. Mene nyt helvet. Tero. Tee selkään tuleeks. On T-spam low. One low. Hei, plant bomb. Joo. Hei. Shetti. Let's go A. Okei. Okay. I smoke jungle. Ai vittu, mistä helvetistä? Aha. Onks tyssä sun laiva? Mä tiedän, kun mä oon vitun kuur. Mä en kyllä kuule. Ramppi. Juu. Tyllä hävittiin tää. Vittu et voisit yhtään kattoo. Fucking blue. Nice dude. Vittu mikä äijä. Miksi nyt se käppi? Vittu mikä urpo. Ois voi voinu jäädä siihen. Sanotte Trumpi. Stersi kuului ihan selvästi se äijä. Mä en jää nyt venää tähän. Et sä kuolet.
Mihin mennään? Kyllä mulle CD-stä on joku. Oi vittu, mä astin SSK:ää. No ihan sama. Paska. Lopi. Lopi. Joo, mä enkä tehdä mennä. Kuora. Ai hit one. Juke. Se on kun one tappas, mä vidistä AK. Mä hitäsin sen 4-3 tota SS-kenkaan. Legit. Nyt toi tulee vielä mun tapo. Ai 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 ai. Short one. Short when. One iterant later. Yes. Underground, connector and short. Oh, oh, oh. Sick the banana. Vittu. Voi vittu, mä olen aina ketä asti. No ostoi jo toinenkin. Niin, koska mä ostin. No mihin mä nyt vittu? No kaikki ostaa nyt. Can we go to the fucking same place? No voi vittu te meette pää. My fucking god! Team! Go A! Nimenomaan. Ok. Tigers. Ymmärtääkö hän nyt, että me mennään A? Mä uskon. Mä en saa mitään selvää vittu, no mekki tärisee niin saatanasta. Tärisee vittu pomppi. Ui saatana. Nimenomaan. Heilläkö tää on OP? Ai saatana. Jesse oli kommentoinut mun striimiin. Kun mä sanoin, että CSGO on ihan paskapeli, minä kriftun mun elämä. Tai joku tälleen. Sitten taas joku kirjoittaa, eikö CSGO on ihan paskapeli? Eli jos mä sanon, että joku peli on paska, mä en saa pelata sitä. Tämä selvä. Nice. No niin. Mutta miten mä voin olla joka erä viimeinen elos? Jos sä sanoit, että mennään A ja silti pommi lähti B. Nimenomaan. Joko. P-smokki. Tää, ei se sanonutkaan P-smokki. Mä eikö kuulemme, että sanon. Se on tätä ihan omaa paska. He's very low. Jekke, you are so bad. Semmoset you are so bad, 25 taas. Mä oon afkanu melkein vittu joka runni. Mä oon afkanu nyt 2 runnia putkeen, tätä en, äskeisen tätä edellisen. Vittu tää on suomalaiset, joka on kyllä aina peli. Joo, mä dinkkas sitä hedyä, sä silti osu sen kertaakaan. Mä oon afkannut satana nää 2 runnia sen toki, kun mä oon kattonut tän mun striimin.
mikä lerssi, laita bitrate nopeuden 4500 sitten soimisi hyvin, mun ettei kestäis. Tuo 4500 mitä sanoo pippeli? Et sulla ei oo ikää tähän peliin. Mä oon se tollaka. Joo, mä uskon sit silloin. Mä uskon. Anna nyt vittu afka, sulla on pommi kuitenkin. Joo joo, mä lähden tästä nappia. Älä vittu pilli tässä satana. Snappi on paljon tärkeempi. Niinkö? Se on se tavi siellä. Tääl, paska vitut, kaa tää. No niin, kaa tää. Tää mun elämä. Joo varmaan, kato kun sä kuolet saat. Juu juu. Vittu. Vittu tepin suoraan sen. Missä se, on... missä yrittää ampua mua? Mitä vittu? Jostain pyllystä. Jostain pyllystä, jonkun pyllystä. Kou ei, vitu. Ai vittu. Ai vittu. No mitä vittu? Siekin. Ei vittu, siellä oli. No, en ois uskon, että siellä on. Oi vittu. Ei saatana. Tuli sit kun mä ammuin, okei. No, ei siinä mitään. Tati. Ai. Katsotaan, et lähtee vielä. Mitä paska. Ei lähde, avikka ei lähde. 97! Voi vittu! Nyt sä mietit tapaat se avikka ei. Nas. Se on granaattitappo. Ai! Et. Hei, sä ois voinut tappaa se satana, kun sä ois heittää sitä granaatilla. No kun emme vittu kuule mitään, kun sä etkä kiljuisa koko ajan. No saatana, teki sit siihen vittu kolme elämää. Se oli vittu ihan vittu eitsi. Suoraan hiljaa, kolme elämää. Ehkä mä teen siihen kolme elämää. Sä teet sille kolme elämää. Mistä vittu? Nyt mä kyllä lahkaan taas, kun joku lähettä mun snappi. Mä kyllä nousko vaan sua nyt, kun se lähti sun snappi. Jungle low, vittu tolee. Tää on musta eka SS-käällä. Ai jaa, no vittu, nousku vielä osuminen. Ketää vittu, no voi persenä smokeesta. Mulla on taktiikka. Ojaa! Okay. Sekunnus. Sä kuolet sen ihan istuun. Juu. Kata. Vittu, mun lähetetään haastattu. Sekunnassa. Connector. Hei, mitä vittu? Ei se kattoo snappi. Paljon tärkeempi. Vittu, laiska mopo. Sammuka mopo vai mikä vittu nyt? Iso mun ongelma, että sun mopo hajos. Sä et kulutsaa tätä ihan samaa. Sä oot aivan paska. Saatana kaljurotta. Sä oot ihan vitun paska. Paskas. Ei oo kunnos. On se. Ketä ei oo lovi? Ei kuulu vittu. Ei tietenkään. Mitä vittu sä nyt teet? Mikä niin jää? Ihan vituun kivaa. Noniin. Joo. Otetaan ne kevit. Ja me mennään B:lle. Pidaruski. Onks se valmiina? Vittu. Mä en. Vittu pommi! Mitä vittua? Mennä se töihin oikeesti? Ei me tarvita pommiin. Ai niin, ei tarvita. Mä menen aina Kevinkaan. Palat siis lähtee kuule sillasi heilujet. Kuule että ennen nähdä. Musta tuntuu, että kyllä ei lähde. Tänäkin vähän paska. Pidä ruskii, vittu taisi pitää tosta edes kiinni. Mä tein kotiin kokonaisen lippaa, näkevien lippaa tänne vittu apartmentteihin. Jungle!
mun negeviä kentoi mennä tässä kohtaa. Tässä on jostain ikkuna. Kato, kato tuota. Niin häsi. Pää tyhjä. Me painimme sen pommin. Pommi pää. Saatana huora. Pommin pää. Ei ole. Näkevät. Näkevät taktiikka. Täytyy kyllä ottaa alkoetta, jos voitettaisiin joskus. Tää on vittu kaksi. Oi vittu. Abses. Vittu. Pätkiks sullakin suklaapukki? Joo, se pätkii silloin, kun silloin sitä ping. Ei ole taisi porno, niin toi. Mä striimaan, mulla on 10 pingi. Mä ajattelin, että mulla pätkii ihan homona, mut ei. Suklaapukki vaan veteli sellaista. Eiköhän oteta näkemyt. Eiköhän oteta kalliili taas. Mulla on väri kamo, ottaa fiettes. Tekki kaveriks. Me mennään A-alle vitu homo. Joo. Tänkä kuule lähtee. One DK. Palveta mä saan tänkään 4 tappaa. Niin siis koko peli aikaa. Pidaruski. Vittu. Kenen? Nyt just silloin kun mä rupin. Ei no, perse. Vaik sun. Vittu, mä pääsen liikkeelle. Mitä vittu? Mihin mä otin kiinni? En ois uskonut, että junglessa on joku. Mitä se sanoo? Oi! Älkää ampuko! Mulla on taktiikkani. Kärsee, ei kärsee oikeesti. Suomen pidaruski, pliät. Ei vittu, hei. Ootte tehdä mitä? No. Mulla on karkki. Mulla on sipsi ja suklaat. Häh, läski. Mitä vittu, haluatko sä pääklokiet vittu? Oi, oi. Hei, anna pääklokiet. Mä tapa. Galileo, hyvä aad. On huono. Galileo oikeesti on vittu hyvä aad. 4-6 ja 4-3. En ees tarvii asetta. Vittu, tossa tessu, kata, pojat, me voitetaan tää peli. Ja sen mä saa 7 assisti. Tulee muutama assisti. Mitä se sanoo? Slow, no. Puskee kikkeli, oh. Se on oikealla puolella. Se olisi ainakin joku vuosi. Noni! Anders, siellä se oli. Anders tulee. Ander. Avi. Vittu on täällä nyt flash. Ei vittu on spom. Tuleskin paska. Tää tulee 2. Molemmat siellä apseissa. Okei. Nimenomaan, mitä mä sanoin. No niin, ja tää omaa. Vittu ei vannut pläni pommi, vaikka mä sanoin, että oot pommi. Ei vittu, ei pläni. En mä nyt vittu pläni pommi. Mikä avi? No en mä nyt silti pläni pommi. Vittu. Joks se A-al vielä? Sitten 10. Niin sitten. Nyt mä... Niin. Nimenomaan. Perkele. Meni sitten töihin. 8 assistia. Mitä assisteja mulla ole? Vituut. Mulla on 8 assistia, niin saada vituut. Rahaa vaan tullu. Mulla on Galileinkin rahaa, niin tää on voitettu runi. Sitten mulla on 8 assistia, niin mitä helvettiä. Kun niin mä sanon sille yhden runin, mä sain 3 assistia. Feels good. Mä oon sanon nää muun, mä sain 2 tappua heti ekaan runin, niin se onkin ollut vähän hiljaista tappaa suhteen. Assistia on vaan tippunut. Meidän kuolen, niin mä saan sun akku. Äh,
saatana sinne kuole. Mä en saa suosit muuten. Ei vittu, se piikkaa nytteen. Mitä vittua? Jekkejä sä ootte siin edes, jos silleen, joo, mä muto... Mä muto viimisen siitä, niin... Connector. Two connector. City connector. City connector, se tippui aivan sitten. Helppo. Rampi, oi vittu mä kuulin se. Mä oon hyvä. Vittu, se on paska. Huora. Hei, mä sinne. Tänään on paska. Miksei mulla voi olla siskoa, koska siskot on perseestä. Ei oo mullakaan siskoa. Shit game, suck team. Okke. Okay. Yes. Tässä mitä? Oh. Mitä se sanoo? Mun toinen hampuvat tyskers. Nyt mä oon neks. Miks vitos mulla hampurilainen? Kiertää kuin hirvi paska. Oh, tappu toisensa. Menkää töihin. Mikä vittu siellä on menossa? Oi perse. Mikä vittu? Ammu se. Tää vittu, miten vittus mä oon tappanut sitä? No 5-3 taas yksi assisti, 9 assisti. Minä paska. Sulla on 6 tappaa, sulla on 0 assisti, mulla on 9 assisti. Taas tuli yksi. Mä oon nyt tehnyt 2 runilla SSG:llä. Toiselle 4-7, toiselle 5-3. Onks tässä SSG nerfattu vittu? Tää on aivan paska. Havikkakin tappaa 4 sotista. Nyt vittu on... Violetti mun edestä, tai mä syyn aamupalaksi. Aamupalaksi munaa. Jääpä puhuja. Mä vedän, oi vittu en vedäkkä. Aamu jo! Oi vittu en vedä enempää. XD. Mene pan hop ja sitten menoksi. Minä ammun sen. Jos sinä painosit nyt vittu, niin ampuisin hänet. Ei siellä oksetella. Se onkin CT:ssä vitun autisti. Nimenomaan. Mun olisi pitänyt ehkä ampua tosta jumpshotista. Musta tuntuu, että se ei olisi kyllä jotenkään osunut toi nouskuppi jumpshotti. Ehkä. Kyllä se olisi kyllä saattanut osua. PP Vision is my life. Tää se. Täällä ei pärä ketään muu kuin minä. Niin kuin sitä vasta. Laser näke, mulla onkin vittu näke, eikö siis PP Bison Digon Dinosaurus Prison. Ohi. Ei pärise. Megis pärisee. Sumatsi pärisee. One coming behind. Takata. Kuka tulee takata? Ei mua auta raiskata takata. Keltä sä oot muuten kuvallu? Meidän takaa tulee yks. Vittu se oli mun tappo, mut ei vittu, ei sitten. Niinku, mä käyn tuossa 5 minuuttia, että mä saan yhden tapoa, enkä saanut siltä. Mä menen. Joo joo, nyt vittu 7-8 oikeesti. Anna mulle 10 sassisti. 7-8 oikeesti, vittu mitä paskaa. Kolme tappoa. No niin, mut 9 assistia niinku. Katsotaan, mitä helvettiä. Katsotaan meidän koko tiimille saman verran assistia kuin mulla yhteensä. Tai niinku teillä, kaikki 104 on vähemmän assistia kuin mulla. Imekää lekaa. Meneeks tuntees? Ehkä mennään alkaa, että muut johonkin vittu. Mähän menen mielellään vittu. Ei siinä ongelma ole. Näissä assistit, hässiksessä on. Pusta. Ei vitussa. Imen mielelläni. Vaikka en ole homo. Mutta näytän siltä. Mitä helvettiä? Onko se sortispommi vai mitä se on? Oi vittu, tänne toi 2. Täältä!
hei, tapaan ne, niin mä saan vielä 2 assistia lisää. No oikeesti. Sä et klutsaa tätä. Moi. Moi. Ei voi silleen, moi. Mitä? Tää musta on kaverista niinku tyttö. Ei kun se on trans. Pitääks jotain ampua? Mitä? Miten se sanoo? Pitääks jotain ampua? Pitääks sut ampua? Ehdottomasti. Kyllä juu. Miksipäs ei. Nyt vai eti? Takata vai edes? Ei vittu. Heleppo. Mä tuun klutsa. Eikö kaataka mun vittu assisti? Oli midi. Mä saat tosta oikein. Oi! Mä soin hedu! Herun! Keneltä? Onks sä nähny? Ei! Siinä on assisti, mä en muka saanut sitä. Herru ei antanut. Heru ei antanut kulle, mutta kulle antoi Heru. Mitä? Hyi vittu. Hyi vittu. Oh my. No. Heru ei antanut Heru kuva, mutta kulle antoi kuva Heru. Ja. Kuva antoi kuvituskuva. Mä en tiedä mitä mä itsekään selitä. Kuha vaan selitä. No, oot aika huora. Mä en tiedä se. Ollu jo kauan. Sun muut josti mua. Mitä? Sanoitko just, että mun mutsi osti sut? Ei vasti mua, mä en antanut sille. Sad. Sad stores. Vittu katto midiä. Blue. Äiti. Äiti. Äiti vittu! Nice. Ei vittu, mene helvettiin muodesta. Mulla on kuullut persessä. Ei vittu, mä sen. Ooo, 3K. Tää on tehä paskaa kaikki. Mitä kysyy? Et jutut tää menoo ihan kutosluokkaan. Ei vittu, et kyl kolosluokkaan nähtykään. Et kutosluokkaan mitä mitään luokkaa ikinä on liikaa. Mitä? Sanoisinko se suck my dick? Ehdottomasti kyllä. Kyllä sitä vois. Sexy as fuck. Mitä helvettiä? Nyt vittu. Connector. Kiitos. Ole hyvä. Ei perse! Mä kuolin granaattiin. Niin kuolkaan. On hyvä. Eets. Bombalas. Mä tuin raiskas. Mä flashais. Mun on... Oi vittu! Mun taktiikka on... Flashy raiskas. Tsekka, että se on teki kädessä. Mitä vittu? Mitä sut ampuu? Heitä hautaan tollan. Paska. Siä autonopi kunnos. Te kai to russian disco. Te kai vo listen to russian disco. Yes, suka bliat i den hui. Bleeding. Mikä vittu on bleeding? Mä en tiedä, se on venäjän sana. Mä en keksit sen. Tuara. En. Tuara. Oot huora muuten. Oot huora. Antaa olla vaan. Rampilaavikko. Ai. Antaa olla vaan. Ai!
Palatsi avikka. Secret Eve. Ai. Joo. Älä vittu piikkaa, mä aamuna kaikki. Kuora. Just niin. Ei vittu! Ei ainakaan varppa täijää yhtään niinku, ei ees. Sanoin niin, että toi smoke oli vaan, vei smoke. Se on siellä noobis. Ei vittu tapas. No hyvä, no niin. Aika huora. Kato, mulla on 8 tappoa jo. Niin mitä sä sanoit? Häh? Ai vittu, mä nakasin. Vittu huora. Vittu huora. Ette vaan ois huora pelkästään. Mä oon ihan vittu huora. Ei vittu, ei mitään droppaatte. Ei vittu. Mä oon tankilta. Abrabrabra bridge. Mä oikeesti, en mä oikeesti vittu ottaa sitä avikkaa, vaikka mä en pystynyt ottaa avikan, avikan, avikan. Vaikka ois voin ottaa avikan, avikan. Mä pikkaan midi umpil. Yks midi. Kaks. En mä oikeesti, et onks se löytää. Kaks midi. Se on muuten laitont. Ei oo enää. Sä oot sen ikän, ettei sun mulkkuskaan vielä kasva ja sä ajattelin raiskata. Niin sä toivoisit. Niin ettei sulla raiskas sua. En mä mitään toivoisi. Mä tuon mun toisella kotiin sun mutsitis raiskaja. No mun toisella kotiin nimi on sun mutsitis raiskaja. Se on ihan normaali. Joo. Siis et se raiska sun mutsi. Okei. Okay. Tää one. Mä lyön sua poika. Mä lyön sua poika. Anna tulla poika. Okei. Okay. Anna anteeks. Mitä se sanoo? Bottom frakit. Mikä sä oot bottom frakit? Hyvä sendejä. Mä otan näyttö toisinpäin, näkee paremmin. Oi vittu! Vii perse! Mä otin vittu granaattia käteen. Sähän kuolit. Sä oot yhden tappoon, kun se oma tappoi se oma. Oot ottanut bänniin. Niillä oli eko ja mä kuoli. No molemmat saa... Oi tupla spray, oi 460 spray, uuhelöp. Kähkä. Mikä vittu on 450 spray? Mulla on nyt 450 spray. Vituuttaako? I go mid, do you understand, yes? No. Emme säkki. Tämmö. Ja tunnet. Tätä tunnet. Tätä tunnet. Tätä mulla on koko perseen se vielä niin poskeen, että pystyis pelaamaan. No Iska hyvää mulukku. Eiku siis mikä mä en tiedä mitä mulu. Mikä sen kalan nimi on? Onks se mulukku? Mikä sen nimi on? Eiku muikku. Ah muikku. Mä en muista mikä jonkun kalan nimi on. Tuo kalat on perseestä. Niin muikku kalat. Vähän niinku mulukku. Ajattelin, että mä oon vähän niinku mulukku. Ota se näin, mä oon vähän niinku louko, jouko. Mä oon vähän niinku mulukku. Vähän niinku vaan. Ettei paljon. Oh, sexy as fuck. Oh. Pojat, pitäisi meidän voittaa tää. Ei. Heleppo.
Mä ostin mun oman avikan omilla rahoillani. Isän rahoilla. Eikö siis omilla? Miks sä vahingoitit omii tiimiläistä? Ei vittu, mulle aremodeita. Tämä on muuten perseestä. Ei perkele. Näin hävittiin tää peli. Tulee muuten apsei aika hyvä. Tuu, oot apsei! Mä en tiedä mihin menemme, varmaan midi. Ku siellä ne on? Mitä? Aha! Okei. Hiljaa! Vikan jumpshot no scope. Ei oo pommeja näkynyt. Jouko on näkynyt. Mä oon vähän niinku neitsit. Mä oon vähän niinku mikä? Konnektori paskan pituttaa. Stairs. Rampilla. Stairs. Sä oot ruma. Oo. Tissaaks mun 3 tappoa? Joo. Kummalla vähän meni tappoi. Jos mä saan ottaa paljon tappoi. Pääkin. Jos mä saan tän peli... Ei. Jos mä saan tän peli jälkeen LEen, sä oot mun kiveksen velkka. Koska mulla on nyt... Enkä. Mulla on varmaan 11 häviöputki, mä nyt tippun rankkiin. Raket. Ohi. Ai! Varmaan se vantaa nyt se. Tää on sun, mikä? Saatana, pukki. Mikä ootkaan? Saatana munapää. Mihin sä menet? Oh, fuck me! Miltä se kaks? Siellä mun iski tää on. No kaikki alla. Ei se oikeesti pii. Ei siellä lohkettää. No ei siellä lohkettää. Ei vittu mikä aimi ja kello on. Ei jumala, vittu mikä porno. Ei saatana. Big, oot aika paska. Big, oot aika paska. Vois täs kun meil vähän hävitä tää peli tai voittaa tää peli, niin päästäis pois sieltä pelistä. Olisiko tuo tuonne mennä P? Ei vittu, oi, ei mikä paska. Ultimaatti sen vain raktis. Oot vuoro. Saiks toi vihuki? Samaa mieltä. Tai toi oma. Samaa mieltä. Ihan selvä. Se ei tykkää kans huorista. Ei ku siis... Katsotaan... Se on mun paras kaveri. Tää on pojat GG, niinku tässä mun graffitis lukee. Kato mitä siellä tapahtuu. En. Me voidaan tää. Nyt ei aleta trollaamaan. Me ei ruveta trollaamaan. Trollaajat ei rupee trollaamaan. Trolli takaa trollii. Rölli takaa rölli. Trolli Olli. Okei, nimenomaan. Mitä ne on? Konnu! Tää tulee vittu läski paska. Mä osaan ampua. Takaa tulee.
No mitä vittua mä oon paska, pois ampuitteni. Helppo, vois telettaa CSK, vois liiva ihan läpä. Ei vittu, mä en kuolla. No oikeesti defusa. Mä pidän vaan aikani, mulla kestää kauan. Nyt mä voin mennä. Nyt ei kerkeä, se voi vittu! No ihan helposti. Helppo. Eihän siinä mennyt joku 8, että luotiin tappaa 2 vihollista. Helppo. Yes. Esi, peesi. Mennään B:lle, poika. 8 avikko. Hei, ai. Ai, on 12 tappoa. 12. Oot huori. 2P. Vähän niinku pippeli. Ai vittu mua kaale. Ammu kovempaa. Daddy. Pistä kovempaa. Oh, mitä? Ai ku aah. En mä saanutkaan tappaa. Mä oon tän daddy pistä. Daddy pistä kovempaa. Daddy pistä kovempaa. Kato chatti. Oot huora. Mä oon ampunut. Ei. Ei. Mä oon niinku gay. Voisi hävittää peli ihan lääpäl. Tuuks se pelaa mukaan Minecraftia? Silmät kiinni Minecraftia. Mutta Atte hei. Mulla ei oo Minecraftia. Eikä. Eikä oikeesti ole, ei ole. Ei ole! Tuot kuulostako aina kun mä itken? Tuo kuulostako vähän tässä suihilta? Yritetään puhua silleen. Kertoo päivän tarinoita. No, oi P:llä pommi muuten nähty. Meitsi lähtee perrees, mä en tippus alas. Ammuks sä sen vai et? En. Ei sitte saatana. Poikista minä tulen. Tyttö hei. Mä tulen. Ai niitä on kolme siellä. Mä tulin enkä tehny yhtäkään damagea. Aika helppo. Mä olin vittu kaikki sen silleen. Morjens. Helppo peli. Ei kun ois se helppo peli. Pippeli. Helppo peli. Pommi tippuu ja vika midi ammu nousku. Ja sit boksi läpi saat kympi. Nyt se ampuu sen. Oi vittu. Mua kympi. Vasemmalla. Siinä ei se on vasemmalla. Ei vittu. Mikä paikka? Top mid. It's okay. Oot huore. Okei. Mä sanon sulle, sun pitää olla hiljaa. Mä sanon sulle, sinä olla huore. Haluatko sä Nova? Mä sanon sulle pieni muna. Minäkin sanon. Mitä me sanotaan taas? Kuole pois. Okei, mä... Mä olen ravis. P:llä 1 tai 2 tai 3. Underground.
1-2-3 pissasi oma housu. XD lol. Chingiskar. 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 Se on varmaan A. A. Se on varmaan A. A. Se on varmaan A. A. Me klutsaa taan. Taan. Tää peli vaan. Vaan. Ai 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 ai. Mä tulin klutsaamaan. Maan. Sä oot hiljaa. Haa. Haa. Me tultiin tää peli voittamaan. Ei tultu häpiimään. Suklapke. Mitä? Onko tupakas häkä? On! Onko perunas vuori? Onks appelsiini peruna? Onko perunas vuori? Onks Violettilla aivoi? Vittua tää se nyt. Nimenomaan. Mitä vittu sä sanoi Seija? Vittu mäkin. Se sanoo, mitä vittu sä selitätte? Ime omaa. Okei. Minä ime omaa. Oi salo! Metsi kärrää. Tuli blokkaa mua. Tiki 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 tiki. Tää on huono peli. Aivan paska. Me tultiin voittaa. Me tultiin häävi oikeesti. Mikä rampi? Nyt on kolme henkeä. Mikä rampi? Nimenomaan. Me tultiin hää. Suklaa, saatan. Missä se on? Missä vittu? No midissä. No ei saatana. No vittu, olis voinut sanoa, että top of mid. No vittu, aiko minä tiedän. Vittu, aiko mua kiinnostaa. Ime pillu. Ime? Häh? Ei vittu, se tulee. No nyt purppura. Chingiskar. Älä helppo. Mä oikeesti nossu. Ja kun nousin siis. Perkelee graffitti. Wuuu. Helppo graffitti. Äijät. Oot huore. Vittu turpa kiinni. Mä saan muuten 8 senttiä tol... Eikö siis mä saan ainakin sentin tol... graffitilla. Oho. Passeis. Yleensä.